Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Se olisi junailija täällä. Eipä ollu! Ja otetaan sen tää huomaseksi. Mä en sanoo pari uutista. Tosiaan, mä oon siis junailija, terve. Mä oon tehnyt tälle junakanavalle videoita noin 2-3 vuoden ajan. En sano tarkkaan muista, milloin mä aloitin tekemisen. Mä ei oo tullut parin vuoteen videota. Syö sille on ollut sekoittaa tai ei ole oikein käytetty missään junailemassa, koska tää kanava perustuu pelkästään junailemisesta. Ja joka kerta, vaikka tee videota tai vlogia, niin siinä on näitä niin. Jos nyt totta puhutaan, niin mulla on joka vuosi juna jonnekin. Mut mä en ole oikein halunnut kuvata koskaan. Niin kuin mä sanoin, me mennään joka vuosi minulle jonnekin. Tuskin sieltä kiinnostaisi, jos mä joka vuosi tekisin videota. Mutta nyt mä tein videon, koska tää on ihan erityisesti blogi. Koska tää on viimeinen junamatka, minkä mä teen alaikäinen. Elikkä ensimmäinen junamatka alaikäinen. Mä oon nyt 17 vuotta, 3 viikon 18. Tai noin. Mietin, että mitä tää tässä on tähän, niin mä laittaa tästä jonkun DJ-laitteen. Joo, se on siis ensimmäinen video, mitä mä kuvaan tämän kummalla kännykällä. Sen iPhone 12. Mä en ollut tää iPhone SE 2020. Mä olin tää SE 2020. Ja niin. Sitten uuden, koska no, oli rahaa nyt meidän töissä. Saa useita satoja elämistä rahaa. Olisiko sitten ihan omia rahaa. Tänne on mun mielestä mulle siitä. Nakki ja potto. Tää on ollut kyllä hyvä puhelin, mutta mä oon aika paljon ärsyttänyt, kun nää tää keyboard, tää näppäimistö on niin pieni ja tää näyttö kanssa. Mä oikeesti niinku näkee koko ajan jokaisen viestille. Mä pistän jo. Anyways. Mä tuun kuitenkin ottaa tämän kanssa mukaan, koska mulla ei tuohon uuteen puhelimeen mitään kuoria. Niin mä en oikeesti viiti kuvata sillä, koska mä oikeesti pelottaa, että se liittyy. Ja tää on vasta ensimmäinen kokonainen päivä, kun se on puheen on käytössä. Niin, että sain kävin oikeesta pois. Mä en oikeesti kestä, jos se meni rikkeen ekana päivänä. Ei tässä ole kohta miksaamaan, että näyttää tosiaan. 12. Liikkeet, kello on 10. Tosiaan me mennään Helsinkiin. Mulla on siellä 3 yötä. Mä otan 2 puhelinta mukaan ton SE. Siinä on 30 kapiee. Hyvä päivä. Ja tuossa mun uudessa puhelimessa, mikä liittyy. Siinä on 126 vastaa. Joten pitäisi totta olla ihan tarpeeksi tilaa, koska mulla on ainoa sään ongelma, että me teissun tähän aina pukilaan. Me mennään äitin kanssa kahdestaan. Sen takia kuvata tuolla äitin. Plus on niin kuin tässä. Mä oon nyt aloittanut pakkaamisen. Mennään noin puoli tuntia jäljellä ennen me lähdetään. Ja joo. Mulla on GoPro lataurissa lattaa sen. Otin totta kai kun DJ on, niin DJ ohjaimen otin mukaan. Kato Vectrovettä. Vectrovettä. Tässä. Se on tämä
huomenta. Nyt on aamu. Sori, mä en eilen illalla kuvannut, kun olin vähän väsynyt. Sitten ei jaksanut kuvata. Mutta se nyt on uusi päivä. Uudet kujet ja kello on nyt 8:30. Tiedätä poltettiin sitten. Mut joo. Lähdetään ihan kohta aamupalalle. Sitten se melkein heti sen jälkeen me lähdetään rautatieasemalle takas. Sitten otetaan lähijuna. Lähdetään tonne Vantaalle lentokentälle, koska me käydään ilmailumuseossa. Ilmailumuseossa käydään mulla siellä muutama tunti, 3-4. Sitten niin, tullaan tänne. Kenties käydään syömässä. Sitten käydään shoppailemassa. Alright, me ollaan lähdössä ihan justiinsa. Ja kello on nyt. Paljonko se on? Se on 11:30. Tulee se finkillä. Hieno baari, tai mikä hieno koko on. Kasino vai? Siistin näköinen, aika kirjoituspaikka. Ei pahemmin valoja tarvittais tuolla. Mutta nyt tällä kahdella kameralla on tätä videota, kun tällä saa leveämmin. Kattokas mikä se siinä on. Käy vaan kattoo mitä tänä ylellä. Ne on vielä Finnairin portaat. Tässä vois kohta joku animaatio. Ihan hyvin. Se on vielä valaattu. Renne on varmaan käynyt täällä, jos ei, niin suosittelen. Sitten natsi juttuja. Mennään seuraavaan huoneeseen. Oi oi. Ai että.
Mitäs me tökkäsin tän kun tänne sitten se tippuu? Herran jumala. Näytä vähän liikkumaan. Pistää vähän kirkkautta. Mitä flashlight tässä auta? Right. Nyt ollaan tänä täällä aviapoliksessa odottamassa sitä junaa, se justiinsa se meidän juna. Justiinsa se meidän juna meni tosta, myöhästettiin noin minuutista kiinni. Ja nyt sitten otetaan 10 minuuttia sitä seuraavaa, että se tulee. Oi joi, nyt tultiin sieltä lentomuseosta. Käytiin sen jälkeen triplassa, niin kuin varmaan näitte. Se vähän jäi lyhyeen, mutta ei se mitään. Huomenna käydään sitten seuraavan kerran. Ja mä nyt alan syömään. Tuli just 10 000 askelta täyteen. Mä menen syömään. Mä alan syömään nyt, kun käytiin kaupassa ostamassa ruokaa. Mennään 2 tunnin päästä syömään, mutta mulla on vähän nälkä, niin mä ostin voileivän. Ja nyt mulla on muuten puhelinkuori tälle puhelimelle. Käti ostaa. Kun mä en oikein uskalla käyttää tätä mun pääpuhelimena, koska niin mä pelottaa, että tää tippuu, onhan tää liukas tää. Niin nyt mä voin käyttää tätä pääkännykkänä, mut joo, ei siinä. Oli kyllä mahtava se museo, tykkäsin itse ainakin aika paljon. Tietysti oli vähän harmi, kun ne oli kaikki niinku siellä keskellä. Jotkut saattoi jotkut lentokoneet olla siellä ihan keskellä tai näki niinku aika heikosti. Mut muuten oli kyllä todella mahtava kokemus. Ja me itse asiassa ostettiin tuliaisia sieltä. Mähän olin ostamassa melkein kaikkea, mitä sitä löytyy, mutta mä sitten ostin muutamia asioita, niin mä syökäsen. Ja mä sitten näytän teille, että mitä me ostettiin sieltä, koska mä ostin aika upeita asioita. Ostin tällaisen. Sitten mä ostin jääteitä, sitä samaa mitä mä eilen, koska mä jotenkin tykästyin siihen ihan hirveästi. Tänne ei tosiaan ihan hirveästi hirveitä ruoka-annoksia voi ostaa. Mutta tosiaan, täällä ei jääkaappia ole. Voitais maistaa tässä videossa tätä Lindor suklaata sieltä tavallista, koska tää on kuulemma yksi maan parhaimmista suklaista tää, niin mä nyt maistan, että miten tää maistuu, kun käyntiin siellä Lindtin liikkeessä, mikä siellä on. Mutta maistetaanpas, miten tää maistuu. Ei tää varmaan kovin pahaa voi olla. Mulla on aika paljon mieleen mummun. Meidän mummu. Ongelmaleivät. Siis tää jääte on vaan niin hyvä. Tietysti tää ei oo niin jääkylmä mitä se eilen illalla oli. Mutta tää on ihan pirun hyvä. Mä olin toiveenut tänne. Ja tässä bussilla kiertämässä, että Helsinkiä, että mä en vähän näe, että
mitä täällä oikeesti on, että ei ole pelkästään täällä keskustassa. Joo, tää volleyball on oikeesti aika hyvä. Joo, tää on kuulemma maailman parasta suklaata tänä. Tai siis yksi niistä. On aika parempi kuin Fatser. En usko. Koska Fatser on sitä parasta paskaa, mitä ikinä on olemassa. Hyvä, kyllä siis on. Mut. Jotenkin niinku Fatser on se, joka tekee mut iloiseksi. Okei, tää suklaa ja tää jäätä ei sovi yhtään. Ja mun mielestä jäätä on niinku hyvää Suomen kanssa. Okei. Täällä on ne, mitä me ostettiin. Olisi itsellä vähän karkkia. Se tosiaan äiti osti vähän tuliaiseksi siellä Lindstin liikkeestä suklaata. Osti panssarilasin tähän puhelimelle. Mutta tässä se on se kassi. Ensimmäinen asia, mitä tässä varmaan spottatte täältä, niin on tää Finnairin pienoismalli. Elikkä Finnair Airbus 350-900. Elikkä tää on se isoin Airbus-kone, jolla alennetaan pelkästään näitä pisimpiä matkoja esimerkiksi vaikka Helsingistä Kiinaa tai Japania tai jonnekin kauemmaksi toiselle puolelle Eurooppaa, niin silloin tällä lennetään tällä. Sitten paita. Saatiin kokeilla vessassa. Sopii. Ei puristunut mistään, että tää ehkä varmaan oli sen kokoinen, että tuntuu siltä, että tätä voisi vuoden pitää ja sit tosiaan pieni. No ei oikeesti sille vitsi. 3 vuotta tällä ainakin. Mutta Douglas DC-3 lentokone. No, on kyllä hieno tää DC. Me nähtiin se DC siellä. Todella hienon näköinen. Sitten tässä on vähän tietoa siitä. Ei, sitä taitaa olla se kone, missä me käytiin sisällä. Mä en osaa viikata, joten älkää kommentoitu. Sitten, mitä mä spottasin. Niin, remove before flight. Tällainen. Jotka tietää, ne tietää. Mä en oikein osaa selittää. Tällainen. Sitten. Tää oli ainoa, mitä se oli, tää samanlainen Douglas 3 tällainen. Mutta tällainen, Finnairin tällainen kaulusjuttu, mikä toi nyt hemmetti onkaan. Tää oli siis ainut kappale siellä, se oli niitten DC-juttuja seassa. Niin niin tää on sellainen työntekijäjuttu, olisiko, en mä tiedä sen tarkalleen. Joo. Toi mun mielestä cooli, olihan se pakko ostaa. Ja kaikki maksaa siis yhteensä 75 €, joka on mun mielestä aika paljon. Niin, jotakin sellaista. No, eduskuntatalolla. No niin, huomenta. Kello on nyt 8.50, eikä kohta 9. Tosiaan. Yhdessä sinne Heurikaan. Sen jälkeen mennään sinne Triplaan. Ja sen jälkeen käydään tätä Helsinkiä vähän kiertämässä. Ja sori, mä vahinko se painoi sivuna nappulaa, että katkesi tää video. Niin tosiaan vessassa ollessa huksasi, että olisi varmaan pitänyt sieltä ilmailumuseossa ostaa mun editoijalle jotakin. Elikkä Rennille. Mä oon palkannut sen editoimaan. Alright, kello on nyt kohta 12, ellei se oo jo. Ei ookaan. Sitä on paljon 11. Ja me lähetään ihan about just nyt. Sitä heurikkaa. Noin. Sininen. Mitä vittua? Keltainen ohjaa, mitä helvettä mä ymmärrän. No niin, käytössä Heurikassa ihan lasten paikka.
No okei, okay. Nyt tää ihan kiva. Tää ois voinut olla paremmin. Mutta nyt on tää junnaa ja mennään trippulaan. Onko täällä kirjakaupassa? Ihan paljon missä haluaa. Että mennään sorun alako. Ei mitään. Saavuttiin sieltä triplasta tänne puoli tuntia sitten. Nyt ollaan taas lähdössä. Ollaan menossa ratikka-ajolle, koska mä haluan kiertää tosiaan tänne Helsingin ympäri. Sitten äiti saa idea, että käydään metrolla. Jos jää aikaa, niin käydään sitten sen jälkeen metrolla jossakin kaupassa. Jossakin vähän kauempana ja tullaan sitten metrolla takaisin. Sitten olisi siinä niinku metro reissun jälkeen on sitten päivä putkessa. No niin, ollaan taas hississä menossa. Jälleen kerron. Mutta joo, eka meitä tosiaan ratikkaa, sitten metro. En mä vielä edes tiiä tarkalla. Nostin kolmosesta. Ja nyt me odotetaan, kakkosta, hä? Siis anyways, me jatketaan matkaa. Mä olen täällä eläintarhassa nyt ja joo, pikkuinen Helsinki ajelu.
metroasema. Joo, elikkä me mennään siis jonnekin kauppakeskukseen. Kauppakeskus omenaan, kun me mennään, vai iso omena? En mä tiedä. Hotellille ja tota 16 askelta tuli täyteen ja sulla varmaan haluttais, mutta mullapa ei. Nyt mä syön. Moro, nyt on aamu, käytiin just syömässä. Äiti on vähän pakkanut täällä ja joo, kello on nyt about tässä 10 aamulla ja tänne se on se päivä, tänne me lähdetään kotiin valitettavasti, mutta no. Okei, no niin, huone alkaa vähän olleen mintissä. Alkaa olleen pakattu kaikki. Mulla on yksi hanska näköjään hukassa, se on varmaan pakattu tai en mä tiedä, onko se tippunut mihinkään vai missä se on, mutta no. Jospa se löytys. Mulla on nyt 2 puhelinta, että jos toista loppuu akku tai loppuu tallennusta, niin mulla on sitä äkkiä toinen puhelin. Sitten valmiina. Sitten pistän nuo AirPodit tänne mun reppuun. Vaikka ei me ei sieltä hobbystoreista löydetty mitään, niin kyllä mä oon aika paljon nyt tuli ensin alostunut. Se ei sinänsä haittaa. Olisiko ollut kiva, jos olisi ostossa jotakin. En muuten vittu osta 500 euroa, mitä saakeli ja tuoreet on saattanut. Niin, nyt ollaan lähdössä, me puolen tunnin päästä lähtee juna. Joo. Huone, matka tällä kertaa. Miltä näyttää? No niin, nyt ollaan junassa ja tota, joo. Niin, otan vaan kotia. Mielellään.
No niin. Ai saatana, nyt ollaan kotona. Ja tota, oli sellainen reissu, olihan tää. Onhan siis, ai niin joo. Tultiin just siihen tulokseen, että tota, mulla jäi hanska sinne Helsinkiin ehkä. Mä ainakaan löydä sitä toista paria mistään. Joten voi perse, mut no, ei se mitään. Mutta nyt mä voisin esitellä, mitäs meikä osti. Alright, no niin, aloitetaan eka tästä. Mä ostin tämän Rennelle, koska Renne on hyvä editoija. Tossa, en mä tiedä, onko se hyvä, koska se ei editannut vieläkään sitä ensimmäistä videota. Mä ostin tämän kuitenkin Rennelle. Renne, sitten kun sä saat editoitua tämän vlogin, niin saat tämän itsellesi. Jos sä et ole sitä kahden viikon aikana tehnyt, niin mä syön tämän. Tässä on kaikki, mitä mä ostin sieltä. Ostin Dime Strawberrya, sai 4 kappaletta. Sitten tota Finnair, tällainen model. Mulla ei mietittää hajua, että mihin mä pistän tän. Sitten kun mä sen tonne noitte sekkaa vai keksinkö mä sille ihan joku oma paikka. Sitten mä ostin uuden Rubikin kuution, koska mulla se Rubikin kuution on todella paska. Sitten vesimeloni, kivennäisvettä. Tää on oikeesti aika hyvä. Mä join tätä eilen ja mä tykästyin tähän. Tää on oikeesti aika hyvä. Tää on oikeesti todella hyvä. Sitten panssarilasi tälle puhelimelle, kun mä tosiaan, jos joku tästä tiennyt, niin mä ostin uuden iPhonein, iPhone 12, päivä ennen kuin lähettiin. Sitten mä ostin Five Nights at Freddy's kirjan. Maksoi vaan 20. Tosiaan se elokuva. Se elokuvahan oli siis paska. Niin tota, mä haluan nyt kokea sen niinku omassa mielessä, että olisiko se ollut parempi, jos mä olisin tehnyt sen elokuvan. Sitten täällä alalla on junalehtiä. Koska tota, me käytiin tosiaan kattoa junamodeleita siellä hobbyliikkeessä, mikä siinä meidän hotellin vieressä oli. Tota, no ihan helvetin kalliita, en muuten varmana osta. Sitten vaatteita, ostin tällaisen paijan. Sieltä ilmailumuseosta Finnair Aero DC-3. Ja siis mä olisin ostanut sellaisen, jossa niin kuin kaikki Finnairin vanhat koneet, mitä Finnairilla on ollut. Mutta kun äitin mielestä se oli todella köyhää materiaalia, köyhästä materiaalista tehty, niin mä ostin sitten tämän, koska tosiaan me käyttiin tämän lentokoneen sisällä siellä museossa. Ja tässä on muutama tieto tuosta lentokoneesta. Ja tuo on tällainen kiva pikkunen easter egg. Mun tulee vielä videoida niin poispäin. Sitten tosiaan käytiin rituaalissa ostamassa tota lisää body washia tätä, koska siis mulla oli tätä ja mä tykkäsin siitä. Sitten yksi ehkä coolimmista, mitä mä olisin ostanut. Ja mä olisin ostanut tän Rennelle tän samaan. Vittu te näette. Mä olisin ostanut Rennelle tän samaan. Mutta kun toi oli ainut kappale, mitä siellä oli. Ja se on tällainen Finnairin kaulus. Tai tällainen. Sitten tämmönen. Remove before flight. Mä oon jonkun aikaa halunnut tällaisen. Niin sit siellä kun näin tällaisen, niin eikä sitten päätti ostaa. Sitten viimeinen asia, mikä me ostettiin. Ja tota Stranger Things muki. Mornings are for coffee contemplation. Kiitos kun katsoitte vlogin. Ja niin, mulla on mitta hoidettu kuinka monen gigan edestä. Mä koosin tätä matskua, mutta sen voi sanoa, että ihan helvetin monen gigan edestä. Että Renne, onnea vaan editointiin. Ei siinä. Kiitos kun katsoitte tämän vlogin. Käykää tilaamassa junailijakanava, koska tota, mä tein junailijakanavallekin erilaista siis vlogia sinne. Mä pistän vähän bonuskontenttia, mitä te ette ole nähnyt. Jota käykää tilaamassa junailijakanava. Linkki löytyy lisätiedoista. Katsotaan kellossa, että kuinka paljon kilometriä tuli täyteen yhteensä koko tämän viikon aikana. Se on sen 42 000, eli 42 kilometriä on tullut nyt tämän Helsinki-loman aikana täyteen.
Joo, ei siinä. Kiitos kun katsoit tätä videon. Oli mukava käydä Hesassa ja... Niin. Sitten iskän kanssa Lontooseen sitten joskus. Nähdään tulevassa videossa ja... Se oli Niklas Pesälä. Moro.